Esittelen kohta vielä itteni, mutta mä haluaisin ilmaista sen, että mä toivon, että näistä mun sanomisistani on teille jotain iloa. Äsken ehdin parin minuutin ajan kuunnella tätä edellistä esitystä, niin siellä tuli kyllä jo samoja juttuja, joista mä aion puhua, mutta mä tuun tuolta anonyymin tekstimuotoisen kohtaamisen maailmasta ja ehkä niin kuin niiden lasien läpi tässä nyt teille hieman juttelen ja seuraavaksi yritän jakaa omat diani. Pieni hetki. Huikatkaa, jos ei näy. Oikein hyvin näkyy. Loistava homma. All right. Joo. Mä olen töissä Sekasin chat-nimisessä nuorten verkkotuen palvelussa mystisellä tittelillä verkkotyön kehittäjä. Käytännössä se tarkoittaa vapaaehtoistoiminnan kehittäjää ja mä tosi paljon rekrytoin ja koulutan uusia vapaaehtoisia päivystäjiä meidän chat-palveluun ja esittelen vielä yhdellä dialla tästä, että mikä Sekasin chat on, jos jollekin ei ole se tuttu, koska se vaikuttaa siihen, mitä mä teille seuraavaksi puhun, koska tämä on se mun viitekehykseni, mistä tulen. Eli meillä on tällainen 12-29-vuotiaille suunnattu anonyymi yksilö-chat-palvelu osoitteessa sekasin.fi. Ja ollaan meidän tietojen mukaan ehkä jopa maailman laajin tämän tyyppinen palvelu, koska ollaan auki vuoden jokainen päivä ja tosi laajasti. Meillä on huikea määrä ammattilaisia, vapaaehtoisia ja opiskelijoita kymmenistä eri organisaatioista tekemässä sitä chat-päivystäjän työtä. Ja ry ja meikäläisen työnantaja SPR sit koordinoi tätä palvelua. Ja palvelu on ihan supersuosittu. Korona on vaikuttanut tietysti siihen, että tuen tarve on lisääntynyt, mutta sitten myös palvelun käyttö on lisääntynyt, kun kaikki tällä hetkellä olemme verkosta riippuvaisia. Että tänä vuonna jo yli 24 000 nuorta on päässyt meidän palvelun chattijonosta läpi siihen yksilö-chat-keskusteluun, mutta sitten lähes 110 000 nuorta on jäänyt rannalle, eli jonottanut valitettavasti turhaan, että se on semmoinen 15% palveluprosentti, niin huomaatte, että tässä palvelussa on jotain, joka ihmisiä kiinnostaa. Ja mä kyllä luulen, että se on mahdollisimman matala kynnys, että kun on se anonymiteetti, kasvottomuus, mahdollisuus tulla juttelemaan ihan kaikesta, mitä on mielen päällä. Ei tarvitse tietää, että mikä se mytty siellä pään sisässä on, tai mikä se tunne, mikä mulla on, tai mikä se olisi se oikea luukku, minne pitäisi mennä tätä asiaa puhumaan auki ja selvittelemään. Niin se sitten madaltaa kynnystä. Ja ollaan siellä myös niinä hetkinä, kun monet muut palvelut, jotka sitten ehkä päivisin virastoaikaan on auki, niin me ollaan sitten iltaisia viikonloppuisin, jolloin sitten nuorilla saattaa monilla se paha olo sitä iltaa myöten lisääntyä ja tarve tulla kohdatuksi. Ja meidän palvelussa ne pääperiaatteet on kuunteleminen, kohtaaminen, semmoinen läsnäolo ja huomio, että se chat-pöivystäjä on kiinnostunut siitä, mitä nuorella on kerrottavana. Se voi joillekin olla ihan supertärkeä kokemus, että tulee vaan kuulluksi. Empatian osoittaminen ja sitten jossain vaiheessa usein keskustelussa pohditaan vähän vaihtoehtoja. Silloin tällöin myös sitä eteenpäin ohjausta ihan muiden palvelujen pariin. Kyllä sitäkin tulee tehtyä. Ja periaatteena on, että nuori ei ole mikään passiivinen toimenpiteiden kohde. Me yritetään päivystäjinä asettua se aika tasavertaiseen asemaan, että okei, meillä saattaa olla tietoa, infoa ja me ollaan irti siitä yhteydenottajan ehkä aika isostakin tunnetilasta, että ollaan niitä rauhallisia aikuisia, mutta että vahvasti tuetaan yhteydenottajan omaa toimijuutta ja sitä, että hänellä on se oma elämänsä asiantuntijuus ja mahtavan paljon työvälineitä ja ratkaisuja itsessään, että me ei anneta niitä valmiita ratkaisuja hänelle. Silloin tällöin toki vinkataan, että ootko tällaista miettinyt, miltä toi voisi tuntua, tiedätkö jo tästä. Verkkopalvelujen vuosi 2020 on meidänkin palvelussa ollut aika huikea, että tuossa on tuollainen tilastokäppyrä.
viivoja siinä teille katsottavaksi, niin näette, että hirveä piikkihän tuossa maalis-huhtikuussa tuli myös meidän palvelus, ja varmaan tämä on nyt monessa verkkopalvelussa ollut ihan sama trendi, ja paljon medioissa on tietysti puhuttu erinäisistä verkkopalveluista, että kuinka kauhean tärkeitä ne nyt tässä hetkessä on ollut. Ja meidän asiakaskyselyistä selviää, että tosi moni yhteydenottaja meillä olisi jäänyt yksin asiansa kanssa, ja jotkut jopa sitten olisi purkanut sitä oloaan päihteisiin tai vaikka itsen satuttamiseen, ja se jotenkin kertoo mulle ainakin tosi paljon siitä, että verkkopalvelut on todella tärkeä osa monelle nuorelle ja vanhemmallekin ihmiselle sitä oman hyvinvoinnin tukemista ja sitä mahdollisuutta, että voi puhua asiasta, voi purkaa oloa, miettiä sitä eteenpäin menemästäkin, että se voi olla, kun äsken viittasin tuohon eteenpäin ohjaukseen, niin kun meilläkin sitä tehdään, niin se on aika tyypillistä, että nuori tulee ensimmäistä kertaa ikinä missään kertomaan sekaisin chatissa siitä tilanteestaan, löytää ne sanat ja sitten siellä pohtii auki, että okei, mulla saattaisi olla nyt tarve sitten hakeutua tältä askeleelta sille seuraavan palvelun pariin. Ja sitten me voidaan googlailla yhdessä, että mikä se paikka voisi olla, ja päivystäjä voi vähän vinkata, että mä tiedän tämmöisestä palvelusta, onko se pohtinut ynnä muuta. Että itse näen, että tämä meidän tekstimuotoinen kohtaamispalvelu on tärkeä osa palvelupalettia, jossa on sitten niitä paljon muitakin eri vaihtoehtoja ja askelia, että se voi olla se eka paikka, jonne tulla. Ja ollaan myös huomattu se, että kun meillä monilla nuorilla yhteydenottajilla on muita palveluja ja tukisuhteita ja hoitosuhteita olemassa, niin sitten chatista tulevat hakemaan sellaista kannattelevaa tukea. Mutta voi myös olla, että kun ne kasvokkaiset tapaamiset palveluissa on jouduttu laittamaan tauolle tai ne on muuttunut vaikka puhelintueksi, niin sitten se ei kaikille ihan riitäkään ja tulevat sen takia meidänkin chattiin sitten käymään. Eli erilaisia palveluja on paljon, ja mun mielestä niitä ei millään tavalla ainakaan pitäisi silleen arvottaa tai että ne olisi kilpailevia palveluja, vaan just se niin kuin yksi osanen ollaan mekin siinä missä muutkin. Ja sanon tämän siksi, että mä oon kasvokkaisen kohtaamisen ihan suurin mahdollinen fani, ja on tosi paradoksaalista, että meikäläinen tulisi tähän verkkotyöhön, koska mulla oli suuria varauksia sitä kohtaa. Mä ajattelin, että varmasti siitä viestinnästä ja siitä vuorovaikutuksesta ja kohtaamisesta puuttuu joku tosi oleellinen palvelu. Siitä häviää jotain, mutta itse asiassa olen nyt ymmärtänyt sen, että tämä on eri tapa kohdata. Monelle nuorelle tämä voi olla se ainoa tapa, tai aikuiselle myöskin toki voi olla se ainoa tapa puhua, sanottaa niitä vaikeimpia tunteita. Ja että jos heillä on edes joku paikka, niin se on parempi kuin ei paikkaa ollenkaan. Ja jos se on chatti, niin mikä siinä? Sitten mä ajattelin, että ihan pienesti puhuisin vielä hyvän verkkokohtaamisen elementeistä. Ja tuossa äskeisessä puheenvuorossa, kun oli niitä puhekuplia, niin mä ainakin siitä spottasin, että ihan samoista jutuista tässä puhutaan. Että meidän palvelu toki on ehkä vähän erilainen kuin mitä täällä kuulijakunnassa tuutte, niin kuin minkälaisia palveluja tuottamaan. Et meillä on yksilöchat-keskusteluja, joiden ohja-aika on 45 minuuttia, ja siinä joskus sitten, vaikka ne on anonyymejä, niin kuin ehtii vähän syvemmälle, ja on ehkä niin kuin tarve enemmän vielä osoittaa sitä empatiaa ja läsnäoloa ja fiilistellä sitä tunnetta, että nämä ei ehkä kaikki päde teidän kaikkiin keskusteluihin, mutta kuitenkin sellainen niin kuin lämmin vuorovaikutuksellinen viestintä, jossa sit sanotaan sille anonyymillekin tyypille, josta me ei mitään tiedetä, että siltikin sinä olet tärkeä ja on tosi kiva, että juuri sinä tulit juttelemaan. Että kyllähän se välittyy, eikä meidän tarvikaan tietää aina, että kuka siellä on juttelemassa. Ja tuohon mä laitoin tuollaisen empatiahymiönkin, jota meidän chatissa paljon käytetään, mutta eihän se nyt aina sitten ole ehkä tarkoituksenmukainen jokaisessa chattikeskustelussa, mutta silloin tällöin.
Et jos sieltä välittyy esimerkiksi, että yhteydenottajalla on tosi iso tunnetila päällä, se on vaikka semmoinen epätoivoinen ahdistus, niin se, että hän saa purkaa sitä tunnettaan, sanallistaa sitä, niin se saattaa sen ikään kuin aivojuminkin sieltä aukaista ja sitten sen jälkeen on niin paljon helpompi lähteä pohtimaan, että okei, mitäs tästä eteenpäin. Ja just, että lähdetään yhdessä kartoittamaan niitä vaihtoehtoja, niin se on tosi hyvä juttu chat-kohtaamisessa, koska kun se yhteydenottaja itse on aktiivinen siinä pohdinnassa ja toivottavasti se valo syttyy omassa päässä, että hei, nyt mä keksin, mitä mä voisin tehdä, niin seuraavan askeleen ottaminen keskustelun jälkeen, eli esimerkiksi sinne palveluun hakeutuminen, on niin paljon todennäköisempää kuin jos mä olisin täältä päivystäjänä vaan sanonut, että teetpä noin. Ja just, että heitellään vinkkejä. Mulle tuli kertomassa mieleen, että on tällainen palvelu, oot sä kuullut, katsellaanko yhdessä. Niillä on tuommoinen nettisivu ja siellä lukee näin, että mitä sä ajattelet tästä, voisiko kokeilla, ootko jo kokeillut, millaista se oli. Yhteydenottaja siis ei ole passiivinen toimenpiteiden kohde. Et voimavaroja ja työvälineitä varmasti löytyy, mutta joskus kun se paha olo on päällä, epätoivoinen tilanne, sanotaan nyt vaikka, että chattiin tulee henkilö, jolla on joku isompi mullistus käynyt, hän ei ole saanut nukuttua, hän ei ole pystynyt syömään, aivot on ihan jumissa, niin eihän niitä voimavaroja sitten ole kovin helppo sieltä kaivella esiin, ja me voidaan sitten olla siinä chat-keskustelussa se taho, joka asettuu rauhallisesti tämän tunteen ulkopuolelle ja voi vähän ikään kuin osoittaa taskulamppua sinne jonnekin kirjahyllyn taakse, jonne ne työvälineet ja voimavarat hetkellisesti ovat nyt unohtuneet. Ja useinkin meidän chatissa tulee sanottua ihan vaan, että hei, että kuulostaa siltä, että kun kerrot, että sulla on ollut pitkään paha olla, niin monesta kiperästä tilanteesta sä oot selvinnyt. Et millä tavoilla, mitä keinoja sä oot keksinyt, mikä toimii silloin, kun on paha olla, voisiko niitä keinoja käyttää nyt? Taito kuunnella ja kuulla on tärkeä myöskin, että joskus meidän chatissa yhteydenottaja haluaa vaan purkaa. Mä en tiedä, tuleeko tämä teillä eteen, ehkä joskus, mutta kuvittelisin, että enemmän on myös sellaista palveluneuvontaa ja niitä ratkaisujen kartoittamista, mutta et kyllähän siihen purkamiseen tarvii sitä tilaa myös, että niinku saa sen toimintakykynsä takaisin. Ja saa fiilistellä ja tulee myös parempi olo, että ihminen kun saa omasta tilanteestaan kertoa, niin se aktivoi dopamiinieritystä aivoissa, niin se on yleensä sellainen, joka meitä kaikkia kuitenkin auttaa, tapahtuu se sitten tekstimuotoisesti tai kasvokkain puhumaan. Että annetaan tilaa kertoa enemmän ja sitten jos tuntuu just, että yhteydenottajalla on se tosi iso tunnetila päällä, niin voi avoimilla M-kysymyksillä vähän rohkaista häntä eka purkamaan ne fiilikset, että miltä tämä tuntuu, mikä siinä on sellaista, joka on haasteellista, mikä se päällimmäinen tunnetila on, haluatko kertoa pikkasen lisää ja sitten mennään eteenpäin ja siirrytään siihen niin kuin varsinaiseen asiaan, jos on tavoitteena sitten miettiä jotain ratkaisua tai jatkoaskelta. Ja mulla nyt on tässä tällaisia esimerkkipuhekuplia meidän chatin pohjalta. Muistan taas sen, että me ollaan enemmän niitä kohtaajia ja kuuntelijoita ja niitä ymmärtää. Tällaisen niin kuin kokemuksen luojia ehkä, että sä et ole yksin tässä maailmassa, että muillakin ihmisillä on joskus vaikeuksia ja niistä voi päästä eteenpäin ja paha olo voi tulla ja sekin voi väistyä ja joskus ei edes todella löydy syitä sille, että miksi asiat tapahtuu tai miksi olo on sellainen, niin nämä on niin kuin peilaa vähän sellaisia juttuja. Et ymmärrän hyvin, että tuossa tilanteessa susta tuntuu stressaavalta ja
aika usein meille tulee ainakin chattiin sellaisia yhteydenottajia, joilla on monta eri asiaa ja ei ole välttämättä aina realistista sit kaikkia niitä yrittää siinä hetkessä käydä läpi tai niihin löytää ratkaisuja, niin usein kysytään, että no mikä se olisi se päällimmäinen juttu, jota voitaisiin yhdessä keskustella vähän auki tai pohtia niitä seuraavia askelia siihen. Ja sitten aika usein on myös tärkeää, että meidän chatissa, että yhteydenottaja kuulee sen, että hei, että sulla on oikeus tukeen, sun ei tarvitse jaksaa yksin. Ja sanottaa se, että musta päivystäjänä kuulostaa, että sulla on aika rankka tilanne nyt meneillään, että tuki olisi tarpeen ja mietittäisikö yhdessä, miltä susta kuulostaa se, että sä hakisitkin vaikka yhteyden sinne hoitotahoon tai tukitahoon tai kertoisit jollekin läheiselle tästä sun tilanteesta. Että voi olla myös monella sellaisia fiiliksiä, että mun pitäisi jotenkin tässä nyt vaan kärvistellä ja osata itsenäisesti ratkaista kaikki ongelmat ja saada helpotus pahaan oloon. Niin se voi olla tosi tärkeä viesti, että hei, sä et ole yksin, eikä sun tarvi olla yksin, mutta sulla on oikeus hyvinvointiin ja hyvään oloon. Että sekin on sellainen hyvin humaani viesti ihmiseltä ihmiselle, että vaikka me ollaan, tai mä väitän ainakin, että me voidaan olla sekä ammattilaisia että ihan ihmisiä. Meidän ei tarvitse itsestämme kertoa, että minä täällä pihla nyt sunkaan juttelen ja olen sitä ja tätä. Se ei ole oleellista, mutta se, että voi kertoa sen, että ihmisenä mä kuulen sua ja mussa herää tällainen ja tällainen fiilis ja sen takia mä sulta tiedustelen nyt, että haluaisit sä jutella tästä enemmän, haluaisit sä yhdessä pohtia. Ja ehkä tässä nyt, mä en yhtään tiennyt, miten kauan nämä mun diat kestää, niin mä huomaan, että nämä olikin aika lyhyet. Mulla on viimeinen tämmöinen slaidi tässä pohdittavaksi verkkokohtaajalle, että usein voi olla tärkeää sanottaa ensiksi jonkinlaista empatiaa siinä keskustelussa, jos henkilö kertoo tosi tiukasta elämäntilanteesta, että mitkä on ne omaan suuhun sopivat tavat ilmaista myötätuntoa pelkän tekstin avulla sillä tavalla, että se ei itseltä tunnu jotenkin liian sellaiselta höpö puheelta tai liian niin kuin korulauseilta, että löytäkää se oma tapa ja se voi olla hyvinkin lyhyt sellainen läsnäolon osoitus, että ei tarvi mitenkään niin kuin hirveästi vuodattaa, että voi kun minä nyt kuulen sinua ja myötä elän tässä tilanteessa, koska meidän ei kuitenkaan pidä lähteä siihen tunteeseen mukaan ja jotenkin ripustautua siihen, että on tärkeää, että me ollaan siitä irti, että pystytään sitten tukemaan sitä yhteydenottajaa sen tilanteen auki jäsentämisessä. Ja just tämä niin kuin ymmärryksen ja voivottelun raja, niin se voi olla joskus hankala, että kun me sanotaan, että kuulostaa, että sulla on aika rankka tilanne meneillään, niin että sitten ei jatkettaisi sitä ongelman suuntaan ikään kuin sillä seuraavalla lainilla, että yhteydenottaja varmasti tiedostaa jonkin tasoisesti ainakin, että joo, tilanne voi olla rankka ja se, että me jatketaan siitä ja niin kuin luupataan sitä, että oot kyllä varmaan ihan rikki, niin se ei välttämättä auta kyllä siinä tilanteessa, että todetaan se meidän ymmärrys ja jatketaan siitä sitten sinne voimavarojen suuntaan, että hei, että kuulostaa aika rankalta, oot sä pohtinut nyt, että mitä sä haluaisit yrittää seuraavaksi vai pohditaanko yhdessä, aina ei tietysti henkilöltä löydy sitä toimintakykyä itse miettiä niitä ratkaisuja ja siinä kohtaa sitten onkin hyvä vaan vähän niin kuin, että ootko pohtinut. Ja sitten voi miettiä sitä, että mistä mä huomaan, että kysymysten väliin on niin kuin toteavaa läsnäoloa, huomiota, empatiaa, osoittavaa puhetta, eikä pelkästään niitä, että ootko kokeillut tätä, kävitkö jo siellä, teitkö näin, että jos sieltä tulee pelkkää kysymyspatteristoa, niin se voi olla pahimmassa tapauksessa yhteydenottajalle tosi sellaista hyökkäävää ja aggressiivista puhetta, josta hänelle saattaa tulla sellainen fiilis, että olinpa tyhmä, kun en nyt tajunnut tätä kokeilla, että kun en löytänyt tätä ratkaisua, jota tuo henkilö tuolla mulle tarjoaa, että oonpa nyt looseri, lähdenpä tästä kokonaan pois.
Ja tämä on just se tietysti tekstimuotoisen chatin semmoinen yksi haaste, että sinne voi tulla ihmiset juuri silloin, kun he haluaa, ja sieltä voidaan lähteä myös aika nopeasti, jos just kokee, että yhteydenottaja tulee vaikka syyllistetyksi, tuomituksi, vähätellyksi tai jotain muuta, niin eihän siitä kukaan tykkää. Että millä tavalla sit voisi niinku olla ymmärtävä sen suhteen, että et ei ihmiset itse valitse esimerkiksi sitä pahaa oloa, ei ihmiset itse valitse niitä elämän vaikeuksia, joskus niiden haasteiden kanssa operoiminen voi olla tosi vaikeaa. Joskus meidän chatissa me ollaan tosi vahvasti toivon ylläpitäjiä, ja se voi tuntua vaikealta, se voi tuntua siltä, että kun niitä tsemppiviestejä ja toivon viestejä sinne heittelee, niin ne on sellaisia korulauseita ja tyhjää puhetta, mutta kyllä mä väitän, että niitä pitää sinne heittää, ja senkin voi paketoida sillä tavalla, että hei, ymmärrän, jos tämä kuulostaa sun tilanteessa tämmöiseltä höpö-höpö puheelta, mutta kuitenkin asiat voi muuttua parempaan. Sä voit mennä eteenpäin tässä tilanteessa, että ihminen voi selvitä tosi monenlaisista tiukista tilanteista. Muutos on mahdollinen. Et senkin voi sanottaa silleen sellaisella humaanilla tavalla, että se ei mene liian ylipirteäksi, se toivopuhe. Mut yleisesti väittäisin, että kaikenlainen yhteistyö, mitä tahansa siinä niin kuin chat-kohtaamisessa, tekstimuotoisessa kohtaamisessa on tavoitteena, niin yhteistyö sujuu yleensä paremmin, kun yhteydenottaja tuntee tulevansa huomioiduksi, hänen asiansa on tärkeä. Ja just se, että annetaan tilaa, että jos hänellä on joku tunne päällä, joka pitää purkaa, niin että sille on tilaa. Se on ok, ja tämä henkilö siellä toisessa päässä on kiinnostunut siitä ja ymmärtää sen, että joskus se voi olla tosi tarpeellista tehdä siinä aluksi, että sitten pystytään keskittymään niihin muihin juttuihin. Ja se, että yhteydenottajan ei tarvitse hävetä, piiloutua, tulla torjutuksi, arvostelluksi, ei lähdetä moralisoimaan, vaikka siellä niin kuin yhteydenottajan elämänvalinnat meissä herättääkin sellaisen, että on mun omaa moraalitajua vastaan, niin ei se siinä hetkessä ketään auta, että me se todettaisiin, että ollaan tietysti tosi neutraaleja siinä hetkessä. Joo, tämä oli hei tosi nopea. Mä ajattelin, että kun mulla yleensä menee puheessa kauhean kauan, mä oon kova kertomaan, niin nyt tulikin tämmöinen tosi lyhyt setti. Mä toivon, että jotain pientä ajatusta teille tarttumatkaan ja jotain iloa tästä oli.